Advene Oy on hankkinut autovaakoja jo useamman vuoden ajan ja siitä johtuen tämä yhteistyön jatkaminen oli aika helppo ratkaisu. Olen Vesa Tiikka ja Advene Oystä ja Advene Oy toimittaa monipuolisia energiaratkaisuja teollisuudelle sekä kaukolämpöverkkoihin. Ja meillä on käytössä M-Scales punnituspalvelu ja lisämoduli varasto-osuutta ja sen lisäksi meillä on myös autovaakoja ja niiden huoltopalvelut. Digitaalinen punnituspalvelu on meillä otettu käyttöön ihan johtamistyökaluna, eli me nyt voimme tarkasti seurata polttoaineiden käyttöä eri laitoksilla. Selvittelimme muitakin punnituspalveluratkaisuja ja päädyimme sitten M-Scalesiin tämän kustannustehokkuuden takia. M-Scalesin käyttöönotto on ollut aika sujuvaa ja aika nopeatahtisesti hoidettu ja koulutukset oli oiva apu tässä vaiheessa. Yhteistyö on ollut todella helppoa ja saatu pikaisia vastauksia asioihin ja kehitystyö on ollut todella joustavaa. Uskon, että tulemme jatkamaan yhteistyötä ja jopa laajentamaan mahdollisuuksien mukaan.